Non è mai però prima cosa, però ha detto la moglie, tutto aprile e la prima cosa, io ho fatto vedere la giostra con la prima denuncia. Ja laittakaa tosiaan videoehdotuksia aiheideoita, mitä haluat nähdä, kuinka vammainen sarjaa. Mutta tosiaan tällä kertaa lähemme viemään pulloja kauppaan. Ja kuten näette, niin pulloja on ihan hyviä läjäisellä takana. Ja tosiaan nyt mä näytän teille, kuinka vammainen vie pullo kauppaan. No niin joo, nyt ollaan tosiaan kauppaan menossa. Joka näkyy tuolla, näkyy sale siellä. Vai näkyykö sittenkään? En tiiä. Joo, mutta tosiaan mä yleensä vien pullon ja kauppaan, että saa hiljaa, lintu. Joo, elikkä tosiaan mä vien aina yleensä pullon. Tää meni hiljaiseksi se lintukin. Elikkä tosiaan mä vien aina pullon kauppaan silloin kun mä tiedän, että on joku 25 euroa apau. Miten saa nähdä, saadaanko tällä kertaa 25 euroa. No niin tosiaan, nyt ollaan kaupassa ja lähdetään kohti pullon automaattia. No niin, tosiaan nyt ollaan tässä pullo-automaatilla ja tosiaan laitetaan pullo-automaattia ja katsotaanpa vielä tulee. Heittäkää veikkaus alas kommenttiin paljon kun tulee pulloista rahaa. Nyt! No niin, tosiaan täällä reissulla tuli kaksi kuittia. Toinen on 4,80 ja toinen 1,30. No niin, ja nyt varmaan moni miettii, että Olavi, eikö muista pulloista pitäisi tulla enemmän? No, meillä kävi vähän semmoinen hassu juttu, että me otettiin vahingossa ruottalaisia pulloja mukaan kauppaan, jotenka siksi tuli noin paljon, tai noin vähän tuli pulloja, tai niinku pulloista rahaa, mutta joo. Ja yksi kasillinen pulloja jäi kotia, jotenka me jouduttiin sitten käydä hakkea se yksi pumppupussi vielä ja sitten tultiin takaisin ja kamerasta tosiaan loppui akku. Akku niin ei saatu sen enempää materiaalia kuvattua kameralla, mutta siitä yhdestä toisesta, joka oli kotona siitä pumppupussista, tuli noin 10. Elikkä yhteensä saatiin pulloista joku 15 euroa. Mutta joo, tosiaan tällä kertaa ja tosiaan vaikka ihmiset ehdotuksia ja ideoita alas, jos mä joku mieleen, kuinka vammainen sarja on. Mutta joo, tosiaan tykkää vielä ehdotuksia, mun poika ensin ja moi moi! Let me down. Let me down.
don't.